Mä en muistanut tällaista. Mä en tiennyt tästä. Mä vaan tajusin, tai se musta tuntuu, että mä tiesin tästä, mä tajusin sen vasta. Mä oon vittu fysiikan koe, mutta... Halo? Halo? Avautu. Ai. Joo. Eli get ready with me kouluun. Kello on 20:06. Mulla on kasino. Eli jos huomaatte, mun seinät on tyhjät tällä hetkellä, koska mä saan uuden huoneen, joten huoneen pakkaus alkaa pikkuhiljaa. Okei, mut mulla on tänään fysiikan koe. Kuulemma. Mä oon nukkunut näin paljon. 2 pyöreää vitun nollaa. Mä en löydä sitä meikkipäivässä vielä teiltä. Musta meidän on pitänyt mennä just trading with the fucking beauty blender. Okei, mut guess whose birthday is coming up? Mä menin sanoa, että unpopular opinion, musta tää on aika vitun popular opinion. Mä vihaan tää vitun maata ihan oikeesti. Girl! Okei, mut haluaisitteko sellaisen videon, jos mä niinku reagoin mun vanhoihin Get Ready With Me videoihin? Niinku right from the start, koska mä haluaisin testaa. Anyway, mä tein mun eläkontourin ja mun puuterit nähdään kohta. Mä katon siis YouTubea tällä hetkellä, niin ignore the background noises. Okei, mut siis mä en low-key jaksa. Mä en niinku low-key jaksa enää niinku... Mä teen niinku vielä 2 viikkoa koulua. Vielä 2 viikkoa. Se ei kuulosta niin paljolta, mut niinku mä oon niinku burn the fuck out. Mut hei, nyt niinku meikataan sillä, että me näytetään siltä, että me ollaan nukuttu edes niinku 6 tuntia. Joten... Mulla on mennyt niinku yllättävän vähän aikaa kuolettaa, joten me ehkä lähdetään tehdä meidän meikkoon loppuun. Yhdessä videossa, can you believe that? Okei. Gang guys. No on meidän pisteet ja nyt tullaan vielä lippuun, jos me ollaan niinku done. Ja kello on 11:06. Mulla on vielä kuinka paljon aikaa niinku tehdä kaikkea ylimääräistä. Niinku mä teen aika lailla aina. Okei, eli lip twistersissä nude dude. That's so cute, oh my god. Okei, musta tää ei oo niinku semmonen niinku my shade of lip liner. Mut tässä ei tuu mitään, haloo. Haloo. Okei, mä saan jotain sitä lip liner ulos. Tää on ihan... Tää on söpö, I like it. Okei, nyt lip liner on ja sit vielä huulipuna. Tää on se joku Essence, mutta mä en vaan tiedä. Jos mulla on tuo Essence logo, tää on hieman vanha. Tää on Cool Collagen 201. Okei, ootte rakkaita, muistakaa syödä, pitää huolta, että tästä ne oikeesti luotkaa. Anyway, ootte rakkaita, moikka morut!